Missä tuolla? Joo, onhan minä sinne vielä me kun... No minne? Missä peränsä mä nyt oikein on? Sakelin lootterit vai mitä mä nyt onkaan? Nyt on vähän ärsyttävää nyt, että mä tappelin tässä. Missä se on se toinen? Tää oli kaksi äsken vielä tässä ainakin. Koska se tuolla on, just tuolla. Sinne siis. Kyllä jos osuisi ampumalla sen, kun mä en näe sitä, niin minä varmaan osun. Hurjan kallio nousun, kun ei näe missä se on se jätkäkä. Lähtikö se karkkuun? Eikö se ole tässä on tässä minun oikealle? Eikö tuossa? Pärähän kun yllätty on, niin se häki ilmestyy vai jostain. No, siellä on vielä yksi lohtori tuolla, ainakin mennään sinne. Katsotaan, sieltä löytyy jotain ihme apina. Mitäkään tästä löytyykään hengissä vai kuolleena se sen veliköhän se oli. Krauta löytyyköhän ihan hengissä. Olikohan se siinä? Oli. Noin, nyt on veli pelastettu ja nyt etsitään itsellemme hyvää asetta. Tuo olisi pitkä ase. Rustypiikaks, ei kiitos. Mä enpä löydy paskaa. Soldiers, ready to upgrade. Swadia militia. Minäkin taisin saa tuossa yhdessä stratingis laittas. Sitten vaikka appaa weapon masteriin. Archeryä ja noin. Sitten pitää mennä praveniin. Tässä sitten vähän myöhemmin näkis enemmän kuin tässä nyt. Aha. Ei mikään käynyt kimppuun. Oli nimittäin. Nuo lähtee karkuun. En minä eikö niitä vielä tappaa. Kokeillaanpa. Nyt jos se vaikka se tehtävä menis läpi. Joo, tosiaan. Kello on 8.13. Ei oo enää kovin monta, ehkä joku 17 minuuttia kerkeen tehdä tää video, sitten pitää laittaa tämä, mitä nyt on tehnyt, niin Vegasilla laitan sen menemään siihen muotoon ja pitää uploada sitten kun tulee. Joo, kiinnostaa, ei. Joo, jotain möllejä saan jotain. Pitäisikö mun tappaa joku sotilas täällä vai? Mitä vittu? Nyt ei nyt oikein mene. Joo, siellä menee tonsmaneja ainakin. Jaittaa lootteri. Miten te olikin lootteri lähellä? Oletteko te ihan paskoja? No ei vittu. Kolme lootteria vastaan yksi, haistakaa vittu. Meillä nyt karkuun läpeli. Eikö sinne mukaan ollut vielä kaikki? Mä kuulin, että ne oli vain yksi niitä ukkoja, mutta on nyt näköjään useampi. No. Eliko sillä onnekin kuolee? Et heitäkin vielä. Ei! Mä en oo kiveen heittoaluetta läskellä. Noin, takapäin vaan kaikki hengiltä. Noin, sieltä. Takapäin tappaa hyvin kaikki. Tapoit minun lootmani, ei kun footmani vitun läskellä. Siinäkään oli kaikki. Noin. Joo, pitäisikö mun puhua taas?
No, jees. Mitä? Ja nyt se jättäisi mut yksi vitsi mikä peli. Missäköhän on turna, sillä saisi vähän rahaa. Jees. Torrekon speed. Sarkot veluga uksal tulka jeleen itsmuraan. Ahmer, joo, kiinnostaako kilo paska. No niin, helvettiin. Kun muistais vielä, oliko se sunossa? Ei tainnut palaanlissa taas ainakin olla. Ei kun mistä hämmentiin, missä on. Ei nyt palaanlissa perhänä Akson kylää. Missä? Uxhallissa ainakin. Mennäänpä sinne ja katsotaan, jos pärjättäis vähän jotenkin esille, niin tulisi vähän kahisevaa. Takavennämään muutkin kyllä tässä samalla, niin jos vaikka Sunoon saa olisi jotain mukavuuksia. Siellä on Kingikin hihuloimassa. Ei siinä mitään, jos tykkää. No niin, olikohan Sunossa tornit? No ei tietenkään. Mennään Rulunsin kautta vaikkapa. Okei. Okay.